vaikka äitissiin. Niin. Me vittuun tuon motosta. Täällä ei tarvita mitään vittu potkulautoja. Anna olla sen tämä hakkaa. Tää vittuun. Viet tuon vitun potkulautos helvettiin tää. Eikö sä katella? Mikä vittu sulla on? Ootko vittu appukoululainen? Olen appukoululainen. No huomaa perkele, että on perheessä kasvatus. Ei oo! Saatana apina. Tää vittu on nyt se vespaskaa tää. Ei mä lähde Sä oot meidän tontti. Vittu sainu helvetti. Mikä tontti? Tää sulle on. Hait sinä vittu. Älä mennä. Ota rasselis ja käy. Ja helvetti. Sä tiedät jätkä miten tästä tulee käymään, että sä rupeat vielä isot. Niin no, sulla on 10 kaveria tuolla. Mä oon yksiä reikä. Mene helvettiin. Niin. Saatana mä... Ja vittu nyt on potkulautosta. Mikä vittu sua vaivaa, saatana apina? Ja vittu nyt. Helvetin apina Niin. Näin tee. Pois. Lyödä vai auta? Mene, saatana mä potkin tuon sun popos helvettiin. No anna mennä. Mä potkin sun kuopioon. Anna mennä. Haista sinä perse, saatana, ja opettele puhua. No niin, joo, mene. Helvetin apina. Joo, menee vaan sinne. Joo. Taidat olla jotain vittu parkkipentuja. Niin on. Kyllä näkee. Mene. Mene, kato teidän puolelle. Hei, paina sä se omalle tontille sitten sit helvettiin. Ja mopot siinä. Aivan.